No niin, morjesta taas kaikille. Tervetuloa uuteen videoon, jossa tänään me puhutaan iPhone 14. Eli kyllä, tuntuu, että iPhone 13 julkaisusta ei olisi vielä hirveästi aikaa. Mutta totuus on se, että me aletaan ole jo noin puolivälissä tämän puhelimen elinkaarta. Ja kohta aletaan taas puhua iPhone 14 huhuista enemmän ja enemmän. Ja itse asiassa tässä vaiheessa jo me tiedetään aika paljon siitä, minkälainen tämä tuleva iPhone tulee oleen, joten tässä videossa kerätään tärkeimmät huhut. Ihan ekana voitaisiin vähän puhua iPhone 14 tulevista eri malleista. Kuten tiedätte, iPhone 12 ja iPhone 13 molemmissa linjoissa oli tämä iPhone minimaali, se edullisin, Versio niistä puhelimista. Itse mä oon tykännyt näistä miniversioista tosi paljon. Mulla oli testissä sekä 12 mini että nyt tää 13 mini. 12 minissä se akunkesto oli vähän se heikko puoli ehkä, mutta tässä 13 mini on mun mielestä tosi hyvä akunkesto ja tää on vaan kaikin puolin tosi kiva ja kompakti puhelin. Mut nyt ekaa kertaa pari vuoteen Apple ei aio tehdä miniversioa. Ja se on mun mielestä vähän sääli, mutta silti on tulossa yhtä monta näitä iPhone-malleja. Joten mitkä ne mallit on sitten, jotka on tulossa? Eli on tulossa ihan perus iPhone 14, sitten isompi 14 Max, Pro ja Pro Max. Eli ainoat koko vaihtoehdot tänä vuonna tulee oleen iPhone 6.1 tuumainen ja 6.7 tuumainen, eli aika isot puhelimet, varsinkin jos vertaa tähän 5.4 Tuumaseen iPhone Miniin. Eli mun mielestä tosi harmi, että näitä minejä ei enää jatketa mutta siinä on varmasti joku hyvä peruste, esimerkiksi ei niin hyvät myynnit verrattuna muihin iPhone-malleihin tai joku tämmöinen, mutta joka tapauksessa tänä vuonna ei tulla näkemään enää iPhone 14 miniä. Nyt on ehkä oikea aika ostaa mini, jos sä oot semmoista halunnut. Sitten jos vaan puhutaan näiden tulevien puhelinten muotoilusta, niin tämä kuuluisa näytön ylhäällä oleva näyttölovi tulee katoamaan täysin ja se korvataan vähän erilaisella ratkaisulla. Eli tämän ison näyttöloven tilalle tulee pari semmoista pientä reikää siihen näytön kohdalle, jotka on yksi reikä, pyöreä reikä tälle etukameralle, ja sitten pikkasen leveämpi reikä niille truedepth kameroille jotka toimii ton Face IDin kanssa. Ja tämä ratkaisu tullaan näkemään ainakin näissä Pro ja Pro Max-malleissa. Normi iPhone 14 saattaa silti olla yhä tämä pienempi näyttölovi, mikä tässä iPhone 13 mallissa tuli. Ja sit jos puhutaan vähän enemmän siitä etukamerasta, niin se tulee tänä vuonna näkemään isoja upgradeja, myös takakamerat näkee isoja upgradeja, mutta varsinkin tässä etukamerassa tulee olemaan iso päivitys automaattitarkennus, joka on itse asiassa yllättävän harvinaista vieläkin älypuhelimissa, että etukamerassa on automaattitarkennus. Samsungin puhelimissa niitä on joissain malleissa ollut, mutta suurimmassa osassa se ei ole. Ainakin iPhoneissa on tähän asti etukamera ollut aina kiinteä tarkenteinen. Takakameroiden osalta tullaan näkemään jopa 48 megapikselinen kamera. Ja nythän nämä molemmat kamerat tai kaikki kolme kameraa Pro-malleissa on 12 megapikselisiä, eli se tulee olemaan aika iso megapikselin nousu. Ja tämä saattaa mahdollistaa jopa 8K-videonauhoituksen näissä iPhoneissa. Ja sitten tosi outo huhu on se, että näissä vaan Pro-malleissa tulisi oleen uusi siru. Eli Applehan joka vuosi päivittää uuden sirun iPhoneihin, joka mahdollistaa nopeamman toiminnan ja pidemmän elinkaaren ohjelmistopäivitysten osalta ja kaikki muitakin uusia ominaisuuksia kamera ja muun osalta. Tänä vuonna on huhu, että vaan Pro-malleihin tulisi uusi A16 Bionic Siru ja normimalleissa pysyisi edelleen tämä A15 Bionic, mikä on tällä hetkellä iPhone 13 ja myös iPhone SE:ssä. Eli tämän verran me ainakin tiedetään tulevista iPhone 14-malleista tässä vaiheessa. Eli reikiä näyttölovin tilalle, parempia kameroita, automaattitarkennusta, 48 megapikseliä jopa, ja sitten tietysti tämä outo huhu, että vaan Pro-malleissa tulisi olemaan uusi siru. No milloin me voidaan odottaa, että nämä mallit tulisi markkinoille? No Apple julkaisee yleensä uudet mallit aina syyskuussa, lähes poikkeuksetta, eli suurin piirtein tänä syksynä, Todennäköisesti syyskuussa voidaan odottaa, että Apple julkaisee nämä uudet iPhoneit. Hinnat tulee todennäköisesti olemaan aika samat kuin nykyisissä iPhoneissa. Ja mitä mieltä te olette näistä huhuista? Onko tässä jotain erityistä, mikä pistää teillä korvaan? Pistäkää kommenttia. Ja aiotko sä hommata tänä vuonna uuden iPhonein? Ja jos aiot, niin aiotko sä hommata jo iPhone 13 vai odottaa tätä 14 sarjaa? Mutta ei kai siinä. Tämä video oli oikeastaan tässä. Kiitos katsomisesta. Nähdään taas erittäin pian seuraavan parissa. Se on moro.